Ralleissa käydään aina kovilla kierroksilla ja tunteet kuumenevat helposti. Mutta toisaalta rallimiehet osaavat ottaa asiat rennostikin. Meillä on välikatsastus, tässä tehdään rengastarkastus. Joo. Ajatko pikkusen eteenpäin? Joo. Vielä vähän. Hyvä. Te olette vaihtanut renkaita näköjään. Joo, ollaan me muutama. Joo. Kerran. Ei niitä olisi saanut vaihtaa. Siis missä vaihtaa? Ettekö te ole lukenut sääntökirjaa? Siis missä vaihtaa renkaat? Siis sääntökirjassa sanotaan, että jos ei ole tässä sääntökirjassa mainittu, että saa tehdä, niin silloin se on kielletty. Siis ei me olla täällä vaihdettu renkaat, kun seiska ennen. Joo, ei. Samoin renka laittu koko seiska läpi. Ei, toivottavasti teillä on ollut hauskaa, nyt on kisa ohittu tältä päivältä. Ei semmoista missään seiskas heilue. Siis... On. Ennen seiskaa, ei, mutta kun sääntökirjassa sanotaan, että renkaita, siis siinä ei sallita renkaiden vaihtoa, silloin se on kielletty. Kaikki, mitkä sääntökirjassa ei ole sallittu, on kielletty. Ettekö sitä ole lukenut? Siis herra Jumala, meina, oot sä nyt niinku aivan tosissas? Onks tää joku piilokamera? Oh. Tää on piilokamera. Mä ajattelin, mitä tää nyt oikein on. Saako käyttää videolla? Nyt mä ajattelin, nyt on niinku aivan hermo loppu. Saako käyttää? Muita on ollut aivan riittävästi. Mutta tämä on vakuuttava kasvu.